jo herän kesä tuulee. Ja hyvät olot saan, kun meren äänet kuulee. Ihana, kun voi olla tolleen liivittömänä ihan täysin. Ihan vallaton, mä rakastua niin. Sitten mä en tykkää siitä, kun kaikki liivit on jotenkin nykyään sellaisia topattuja. Kun Niin, mullakin no. on ihan ok, nää on ihan ok kokoiset. Aivan. Niin mä en tarvi sitä lisätäytettä, fyllinkiä siihen. Ei oo mitään semmoista, missä olisi se pelkkä kangas. Ei olekaan, joo, ja just silleen, että anteeksi, mulla on jo tää tupla että en tarvi enää lisää niitä rintoja, että haluaisin ihan vaan, että ne pysyis kasassa jotenkin. Aivan. Ja sit, no, jos mä käytän liivejä, mä käytän ihan semmosia urheiluliivejä päällä. Että ne pitää jotenkin ja niissä on tukevat sangat, mutta onko kauhean seksikkäät? Ei oo. What is love? Baby, don't hurt me. Mä ostin kerran semmoset, mitkä avataan tästä eestä. Ajattelin, että kato lähtee oikein helposti. Että ei tarvitse käydä kato tuolta vääntää niitä. Tai sit voi silleen itse avata ne silleen jotenkin vähän skidisti erottisesti. Niin kato, ei tajunnut mitään. Räplästää takaa, vaan sit no ok, sen voi heittää vielä huumorin piikkiin. Mulla onkin tämmöiset yllätysliivit nyt päällä. Ja sit piti ilmoittaa se asia silleen, että no niin, ne avataan tästä eestä. Joo, no kato ei, hyvä, että ne muovihakaset kuule paukkunut poikki, kun räplää. No selvä, riisuudun kokonaan ja sitten siihen hommaan. Mä oon ihmetellyt sitä, että jos ihminen on jo reilusti yli 20-vuotias ja se on varmaan availlut niitä rintaliivejä useammankin kerran, siis mies. Mukaan. Joo, ja sitten, että jos ollaan oltu kimpassakin jo useamman vuoden, niin luulisi, että se alkaisi menee silleen, että sujuvasti vaan Niin, tiedetään miten nämä hommat hoituu. Niin. Mut ei. Mä avaan itekin ne yhdellä kädellä nopeammin, kun se Jannu avaa ne kahdella kädellä. Siinä kiihkos. Ehkä se mielentila vaikuttaa. En tiedä, voisiko saada joskus tämmöisen elokuva-avaamisen? Joo. Ensin se hidas kaatuminen ja sitten se kaunis. Laskeudutaan. Ja yhdellä kädellä otetaan näin pois sivuun. Joo, lasketaan tästä silleen. Joo. Niin ja mitkä rintaliivit ne on, joista olkaimet silleen vaan tippuu? Koska ne voi tippua, koska niiden pitää kannattaa näitä Niin, ne on muskeleja. ihan kiristyksessä siitä äärimmilleen venytettynä. Aivan. Saman tien vaatteet pois vaan saunan jälkeen ja that's it.